Microphone check 1, 2. Tervetuloa, rakkaat ystävät, vuoropuhelupodcastin pariin. Sytytään kynttilä, koska I fucking feel like it, you fucking dickhead. Anteeksi. Sytytään kynttilä, koska nyt on kevät ja mä juon jääkahvia. Paitsi kynttilät on vähän enemmän syksy juttu, mutta I don't give a fuck. Ai ai. Kahvi on muuttunut jääkahviksi. Mä kovasti yritän suostutella itselleni, että nyt on kevät. Vaikka eilen satoi lunta. Jimin luo hengaama sillalla ja mentiin sinne rauhaksiin nätisti hyvässä kelissä ja sit me lähdettiin sieltä ja oli yhtäkkiä satanut ihan vitusti lunta. Ja sit mä heräsin tänä aamuna ja mun ikkunalaudasta kuului ja mä olin, ei vittu. Ja katsoin ulos, täällä oli +3 astetta ja kaikki sillä lumi oli muuttunut semmoseks vitu shmushi. Mulla ei sit oo myöskään piilareet pääs, niin mä en tällä hetkellä näe ton kameran näyttöön, jos tossa angles all fucked up tai joku valotuspäin vittuu, niin voi voi. Mä tein semmosen kestotilauksen, että mulla tulee 2 kuukauden välein postiluukusta piilareet, mutta ei oo vittu, ei oo kuulunut. Sitten on joku 5 päivää, mutta ei oo vittu, ei oo kuulunut. Anyway. Mulla oli ihan sairas viikko viime viikon. Mä heräsin... maanantai mä nukuin pitkään, koska oli viikonloppu duuni, niin maanantai mä nukuin pitkään, mutta tiistai mä heräsin joskus 5:00. Keskiviikko mä heräsin... Ei, tiistai mä heräsin joskus 16:30. Se oli vähän liikaa jo. Mut mulla oli joku supermies mode päällä. Mä siivosin kämppää, vittu. Mä olin siivonut kämppää ja tiskannut tiskit ja kello oli joku 6 aamulla. Mä olin siivonut kämpän, tiskannut tiskit, kuunnellut yhden podcast-jakson ja syönyt aamupala. Ja kello oli 6 aamulla, aurinko rupesi vasta niin kuin pikkuhiljaa nousemaan. Mä olin silleen, Jesus, this is the good life. This is the good life. Sitten keskiviikko mä heräsin kanssa joskus 5:00 ja torstai mä heräsin joskus 6:00 aikaa. Ja kävin salilla joka päivä ja Jonde veti meillä kanssa yhden salitreeni. Olisiko se sitten ollut torstai? En muista. Olisi ollut chanssiä kaljotellakin, poikaat oli Jackie, siis mä menin käymään siellä pojat kaljotteli ja kovasti yritti taivutella mua mukaan, mut en kaljotellut. Elin good life. Mä en tiedä mikä helvetti muu iski, mut mä tajusin, että se on ihan sairasta herätä aikaisin. No niinku, ne tuntuu ilmaisilta tunneilta ne aamun tunnit. Sit kun kello on 8 ja sä oot tehnyt vitusti juttui, niin sä tajut silleen, että jäiks vittu rise and grind. Muut nukkuu. Mä hoidan hommia täällä. Eikä se ole se, että muut nukkuu, mutta se tuntuu siltä, että ne on ilmaisia tunteja, kun se tuntuu siltä, että kaikkien kuuluisi nukkua nyt, mutta mä en nukkunut. Mä menin joskus 10 aikaa nukkumaan niin kuin koko viime viikon. Se oli ihan sairasta. Se mun... Olisiko se mun... Mikä helvetti toi oli? Kuuliko se mun kurkuskulma? Yhtenä aamuna mä heräsin siihen, tai siis mä heräsin silleen... kesken yöunieni ja katoin puhelinta niin kuin mä usein teen, jos mä herään randomisti. Ja... mulla ei edes ole TikTokissa ilmoitukset päällä, mutta mä en tiedä johtuuko se siitä, että on Blue Check käyttäjä vai mikä juttu se oli, mutta Tana Mongeau, semmonen vitun Los Angeles-lainen vitun vaikuttaja muija, influenceri. Jolla on 7,5 miljoonaa TikTok-seuraajaa ja se hengaa noitten David Dobrikkiä ja noitten kanssa. Niin se oli kommentoinut mun TikTokkiin. Mä olin siis vaan tehnyt edeltävänä iltana semmosen tyhmä, siis semmonen trendi soundi ja trendi TikTok-juttu. Mä olin tehnyt semmosen, että hän mä jää, oli kommentoinut siihen. Ja kello oli just silloin joku 5 aamulla. Sitten mä katsoin mun puhelin ja näin, että siihen oli tullut 300,000 katselukertoja ja ihan vitusti kommentteja. Se on siis joku 1,000 kommenttia jo siinä vaiheessa. Ja mun kropa vaan valtas. Mä olin oikein unohtanut sen, että millaisen dopamiinimäärän tommosesta niinku TikTok-blow-uppaamisesta voi saada. Se on ihan sairasta. Se on niinku ihan hullua, kun yhtäkkiä
Vaikka sekin oli ihan wacky piece of kontsa, minkä mä olin tehnyt. Se oli vain niinku trendi, mihin mä en niinku käyttänyt puolta minuuttia kauemmin ajatusta, enkä niinku siihen toteutukseenkaan aikaa. Ja silti silleen, että mun tekemä kontsa on nyt tuolla Los Angelesissa For You Pagella pyörimässä, että Hannah Mangel kommentoi siihen. Ja 1000 muuta niinku ihmistä huutelee siellä kommenteissa erinäisiä mielipiteitä. Sitten tulee semmoinen ihan, se on ihan hullu dopamiini oikeasti, mitä tuosta somehuomiosta tulee. Mä ymmärrän, minkä takia mimmit jää koukkuun siihen, että postaa yhden tissikuvan ja siihen tulee randomisti 30 000 likea, koska Instagraminkin algoritmi toimii nykyään silleen, että se puskee tosi paljon niin kuin tuntemattomia ihmisten tai semmoisten, ketä sä et seuraa, niin se puskee niidenkin kontenttia just. Sulla tulee, että people you might like to follow tai sitten explore page ja sitä algoritmia on paranneltu ja muuta. Niin tosi usein, siis valitettavasti se on IG:n puolella niin, että just mimmit, vähäpukeiset mimmit niin kuin saattaa saada sen 40 000 tykkäystä siihen niiden IG-kuvaan. Ja sitten kun ne tekee sen saman pari kertaa, niin yhtäkkiä niillä on 200 000 IG-seuraajaa out of nowhere. Äijien pitää ehkä niin kuin löytää se value jotain muuta kautta. Mimitkin siis totta kai voi löytää sen valuen muuta kautta, mutta se on vain yksi helpoimmista valueista, koska miehet on niin yksinkertaisia, että jos ne näkee vähän pukee sen naisen, niin on silleen, like that shit, follow that shit. Niin, mutta joo, niin mä ymmärrän, että miksi mimmit jää koukkuun siihen, että ne postaa kerran sen alusvaatekuva ja saa siitä huomioon, ja sitten on silleen, oh shit, I gotta do that shit again. Koska toi, siis se pointti oli just se, että mä heräsin 5:00 ja ajattelin, että mä olin vitu väsynyt, mä ajattelin, että mä vaan katson kelloa, ja sitten mä näen, että joku niin kuin verified accountti on kommentoinut mun TikTokia. Ja mulla ei edes ole TikTokissa mitään ilmoituksia päällä, mä en tiedä, miten se tuli siihen. Ja sitten mä menen katsoa sen, niin semmonen adrenaliinin pallo räjähti mun sisällä heti, että mä en todellakaan saanut unta. Sitten mä vaan nousin sängystä ja rupesin sättäämään. Ja nyt siinä TikTokissa on 1,8 miljoonaa viewsia. Sen on nähnyt 1,5 miljoonaa erillistä käyttäjää. Olisiko mulla tullut siitä joku, kyllä siitä pari tuhat seuraajaa tuli TikTokissa. Toikin on muuttunut, että TikTokissa ei ole enää silleen, että sä saat yhdellä videolla joku 20k followi. Jengi on jotenkin tottunut siihen, että joku saattaa olla vaan one trick pony, että jos sä teet yhden hyvän videon, niin sä et välttämättä ole silleen worthy of a follow. Mut kyllä siitä tuli joku ehkä 2 000 tai 3 000 seuraajaa, en mä vittu tiedä. Mut joo. Se oli kyllä hullu. Mä itse asiassa, ja sit mä myöhemmin luin, mä tallensin sen näköjään tänne, myöhemmin luin semmoista HS-artikkeliä, josta mulle sit tuli mieleen tää mun tilanne. Tän nimi on, mä voin vaikka pistää tän, jos mä muistan, mä kirjoitan tänne muistioihin, että linkkaa Spotify ja YouTube-bioon. Jos kaikki on muuten mennyt hyvin, niin tällä hetkellä video on myös Spotifyssa ensimmäistä kertaa. Tai siis podcast on videon kerran myös Spotifyssa ensimmäistä kertaa. Jos kaikki on mennyt hyvin. Mä en vielä uskalla luvata, mutta pitäisi olla. Skidi jää chuffo. Niin, tämä artikkelin otsikko on vastaanotolle saapuu täysin lukossa olevia nuoria. Psykologi kertoo, mitä älylaitteet voivat pahimmillaan tehdä. Älypuhelin mahdollistaa sen, ettei kotoa, vittu kirjoitusvirhe, HS, saatana, ala ingressis. Älypuhelin mahdollistaa sen, ettei kotoa ei ole pakko poistua edes ruokakauppaan. Nurinkurisesti se voi aiheuttaa elämän jämähtämisen 4 seinän sisään. Osa nuorista ei halua tai pysty poistumaan kotoaan, koska puhelin on ulkomaailmaa tärkeämpi. Tämä on hyvin huolestuttavaa, sanoo psykologi, psykoterapeutti ja kouluttaja Sirkku Ruutu. Aika ironista, että sä preachaat meille ruutuajoista ja sun sukunimi on Ruutu. Älylaite ei opeta sitä, että pidät kiinni unirytmistä, laitat kengät sinne kästi ja alkaa lähteä kauppaan olla tekemisessä ulkomaailman kanssa. Näitä taitoja pitää osalle nuorista opettaa. Sirjalla käy paljon nuoria Kelan tukemassa nuottivalmennuksessa. Tää on joku low-key mainos, mutta vittu onko siinä. Nuorten keskuudessa, tämä on quote,
Nuorten keskuudessa havaitaan paljon tietynlaista estyneisyyttä tai emotionaalista lukossa olemista sekä kyvyttömyyttä tunnistaa omia tunteita. Kehokin on jotenkin lukossa. Sanat juttuvat kurkkuun ja puhe on hiljaista. Itseilmaisu on hankalaa, vaikka keskustelun teema olisi kuinka kiinnostava. Vastaukset saattavat olla niukkoja tai nuori sanoo, ettei tiedä. Hän on siis töissä tämmöisessä nuottivalmennuksessa, missä käy paljon nuoria, joilla on niin kuin just hankaluuksia. Mikä tämä koulutus- ja kehittämiskeskus Sirian omistaja. Sirja kouluttaa lyhytterapeutteja ja tuottaa myös lyhytterapiapalveluita. Joo. Sitten tässä mainitaan totta kai, että kyse ei ole ainoastaan nuorten omasta toiminnasta tai älypuhelimen paheellisuudesta. Vanhemman fyysisellä ja emotionaalisella läsnäololla tai niiden puutteella on suuri vaikutus siihen, miten lapsi oppii ilmaisemaan itseään. Esimerkiksi mä annan kaiken kreditin mun mistään kommunikaatiopuhe ja emotionaalisista taidoista siihen, että mun äiti on opettanut ja pakottanut meidät kaikki lapset puhumaan. Meillä on ollut yhteiset ruoka-ajat, vaikka mä niin paljon vihasin sitä, kun mä olin joku 15 ja mutsi soitti, että nyt kotiin syömään. Sitten mä sanoin, että vittu, ei Oton, eikä Oskun, eikä Sakrin, eikä kenenkään muunkaan tarvii mennä kotiin syömään. Miksi mun pitää? Ja sitten meidän mutsi oli vaan, nyt kotiin syömään. Sitten mä olin, selvä. Mulla oli aina semmoinen pieni kuitenkin pelko ja kunnioitus mun mutsia kohtaan, vaikka mä olin kaikilla muuta vaan rebel. Tai siis niin. Epäkunnioitin häntä tietysti, tai siis ei tietysti, vaan epäkunnioitin häntä myös, mistä olen myöhemmin pyytänyt anteeksi ja valaistunut, mutta harvoin mä sanoin hänen suoraan, että fuck you, en tee. Joten kotiin mentiin syömään, aina kun käskettiin ja ruokapöydässä istuttiin yhdessä. Puhelimet oli no, niitähän ei silloin, kun mä ihan nuori ei ollut, mutta kyllä niitä alkoi sitten niinku äly, no, eka tuli ne Nokia-hakkausnäytöt. Ne kosketusnäytöt, mitä piti vähän, että sai avattua puhelinluettelo ja näin päin pois. Mutta mitään laitteita ei saanut ikinä käyttää ruokapöydässä, sitten aina keskusteltiin. Milloin mistäkin. Ja mä annan kaiken kreditin mun keskustelutaidosta siihen, että äiti on opettanut mut ja pakottanut mut puhumaan. Ja iskä tietysti myös siihen asti, kun kerkesi. Jo 1970-luvulla yhdysvaltalainen kehityspsykologi Edward Tronick teki kokeita siitä, mitä tapahtuu, jos aikuinen ei reagoi vauvan huomion hakuun. Ilmeni, että reagoimattomuus johtaa ensin hätääntymiseen ja lopulta kontaktista vetäytymiseen. Eli jos sulla on etäinen vanhempi, niin loppujen ensin sä haet sitä, mutta sitten loppujen lopuksi sä voit vaan vetäytyä siitä kontaktista, joka on kanssa. Ja sitten tässä rinnastetaan sama ilmiö näkyy nykyään siinä, että vanhemmat antavat pienille lapsille älylaitteen ikään kuin hoitamaan lasta. Mä oon miettinyt, että jos mä saan ikinä lapsia, niin toi tulee olemaan maailman niin kuin hankalin juttu olla iskemättä sitä iPadia sen pienen lapsen käteen, kun se on vittu ihan perseestä se lapsi. Se vaan itkee ja huutaa ja ihan perseestä. Ja sitten kun sä tiedät, että sulla on semmoinen magic slab of glass, mitä sä pari kertaa sieltä rupeaa pyörimään joku vitun Peppa Pig, varmaan AIVR 3D-versio siinä vaiheessa, kun mulla olisi lapsi. Ja se lapsi olisi niin kuin, se mukula olisi fine. Mut kun toi just, että sit sä etäännytät sen siitä ihmiskontaktista, niistä tulee dysfunktionaalisia nuoria paljon niin kuin luultavammin, jos sä et anna niille sitä ihmiskontaktia. Niin tästä mulla tuli sit mieleen se mun TikTok blow up. Sovellukset on luotu usein tarkoituksella koukuttaviksi. Daa. Miettikää TikTokia silloin, kun se tuli. Sehän oli vittu ihan ennen kuulumaton ja nerokas, että sä avaat jonkun appin. Kaikki on koko ajan full screen. Sun ei tarvitse tehdä mitään muuta liikettä kuin peukalo pieni swipe ylös ja sun edessä on koko ajan jatkuva striimi uutta kontsaa. Instagramissahankin ennen vanhaa, jos sä scrollasit tarpeeksi alaisen, siihen tuli vaan lukea, että sä oot nähnyt kaiken. Se vaan pysähtyi ja se sanoi sulle, että sä oot nähnyt kaiken. Mutta ei enää. Ne on löytänyt niin monta tuhatta miljoonaa uutta kikkaa, että miten sut voi pitää siellä pidempää ja koukuttuneempana. Puhelin antaa välittömän palautteen. Keho tottuu tykkäyksiin ja kehittyy riippuvuus, jossa välitöntä palkkiota pitää saada enemmän ja enemmän. Sen jälkeen, kun mä sain 9,8 miljoonaa viewsia mun TikTokia, siellä on joku 3000. Kuinkahan monta? Katsotaan nyt vittu. Let's check the facts. Ja toi on vielä ihan paska TikTok, tai siis mulla on mun mielestä niinku vitusti hauskempia TikTokkeja.
Mut niin, 4400 kommenttia. Siinä on 357 000 tykkäystä. Kelatkaa toi määrä ihmisiä. 357 000 ihmistä. Ei pelkästään ole kattonut sen, vaan ollut silleen, että tää ansaitsee double tapin multa. Ja 1,8 miljoonaa. Tossa tulee semmonen niinku joku alitajuntainen palkinto ihmiselle, että jokainen TikTokki, minkä mä oon sen jälkeen postannut, mä olisin, että vittu, nyt tulee, pakko tulla miltsi. Pakko saada uusi miltsi. Pakko vittu saada uusi. Ja sit kun siihen tulee 50 000, niin mä oon silleen, that shit whack. Ja sit kun mä jossain vaiheessa tajun ottaa askeleen taaksepäin, niin mä oon silleen, this all of this shit whack. Ei sillä ole mitään vitun väliin, on TikTokkei. Mut se on, varsinkin kun on tämmönen ihminen kuin mä, että helposti koukuttuu asioihin, helposti jää riippuvaiseksi, varsinkin mihin vaan dopamiini lähtee se. Niin joo, sen kyllä huomas. Olikohan tässä artikkelissa enää mitään muuta? Ei mitään mullistavaa ollut, mutta mä olin näköjään linkannut sen tonne, kun tuli nyt se mieleen. Kuntoutuksessa vahvistetaan pystyvyyden tunnetta. Nuori herätetään ja mennään kädestä pitäen kauppaan, kahvilaan tai kirjastoon. Käydään tutustumassa mahdollisiin opiskelijoiden harjoittelupaikkoihin ja autetaan verkostoitumisessa. Pyritään löytämään sopiva arjen rytmitys. Ollaan ihmisten ilmoilla, vaikkei nuoren tee mieli ja tukka on rasvainen. Älypuhelin liittyy kokonaisuuteen mahdollistajana. Kotoa ei ole nykypäivänä pakko poistua edes ruokakauppaan. Toi just, että sun ei tarvi, sä voit niinku hakea semmoista täysin epäaitoa ihmisyhteyttä internetistä. Sä voit löytää ihmisiä, jotka ajattelee samalla tavalla kuin sä ja jotka ehkä näyttää samalta kuin sä. Ja sä voit chattailla ja jutella niiden kanssa ja saada semmoista yhteenkuuluvuuden tunnetta ja empatian tunnetta ja kaveruuden tunnetta ja kaikkea, mutta se ei ikinä korvaa kuitenkaan sitä, että sit kun sut isketään tonne vittu, sut isketään ravintolaan ja sun pitäisi mennä itse tiskiltä pyytää, että saako sä pöytään vettä, niin sä saatat pelkästään olla tommosesta simppelistä sosiaalisesta kohtaamisesta, sä saatat olla ihan rikki, koska sä et oo, sun ei ole vaan ikinä tarvinnut treenata sitä, koska sä oot istunut himas vaan puhelimelle ja saanut semmoista, tai jossain tietokonepelissä ja chattailuja ja ehkä puhunut mikrofoniin just jonkunkaan, mutta se ei silti, se ei tule ikinä korvaa sitä face-to-face ihmisconnectionia. Ja se, että me ollaan tultu siitä, että me eletään jossain kylissä ja pidetään huolta toisistamme ja kasvatetaan kaikki toistamme lapsia, niin siihen, että jollekin on hankala, niin kuin, siis tämä ei nyt ole millään tavalla syyttävä häntä kohtaan, olosuhteiden uhri niin kuin suurimmaksi osaksi ihmiset on, mutta se, että jollekin voi olla hankalaa niin kuin käydä kaupassa tai olla ihmisten ilmoilla tai se on hullua millainen maailma, niin kuin epäsopiva maailma meille itsellemme me ollaan luotu. Mutta pitää saada miltsei TikTokkeihin, vittu, pitää saada, muistakaa se. Jos sun TikTokissa ei ole miltsei, niin saat pussy boy. Joo. Mut joo, viime viikko oli, tai siis tiistai, keskiviikko, torstai, sit lähdettiinkin perjantain Kouvolaan keikalle. Vittu, se on ruma paikka. Kouvolassa oltiin perjantai, siellä oli Shorty kanssa ja Shortin friendit. Oli Shorty esiintymässä. Se on kyllä hauska jätkä. Oli hyvä ilta. Me esiinnyttiin ensin ja sitten oli Shortin keikka. Oli itse asiassa vitu hyvä buugi. Mut se mun DJ-kontrolli siirrettiin meidän keikan jälkeen Shortin keikan ajaksi pois siitä pöydältä. Siis vedettiin sivuun. Niin jos sä oot se ihminen, joka heitti bissen sieltä jostain yleisöstä johonkin lavalle silleen, että se bisse levisi ympäri mun kontrolleria, niin fuck sää. Ok. Noniin. Ja sit lauantaina me paineltiinkin Joensuuhun. Joensuussa oli kans ihan symppiskeikka. Se oli semmoisessa saaressa. Mä muistan se Venuen nimeä, mutta siinä menee niin kuin silta kahden mestan väliin ja sitten siinä keskellä siltaa semmoinen pieni saari, missä oli semmoinen baari, kuppila, ravintola, teatteri, rakennus, Venue. Mun lähetettiin, tai siis heitettiin keikan aikaan kaksi semmoista rullattua paperilappua, missä oli
jonkun Snapchat. Ja mä jätin ne molemmat sinne lavalle. Mutta kiitos ajatuksesta. Ne jäi sinne johonkin DJ-pöydän päälle. Ne on joku äänimies sieltä kerännyt pois. Ja sitten me tehtiin Backerille vittu Suomen paras TikTokki. Se olisi ansainnut 1 000 000. Toi, me oltiin siinä Backerille chillaamassa. Sitten siihen tuli Poke istumaan. Semmoinen aasialaistaustainen, mua ainakin päätä pidempi vittu iso äijä. Sitten me juteltiin siihen ja kysyttiin, se oli tyyliin 20 000. Sitten me kyseltiin jotain, että onko se harrastatko, miten sä olet Pokea, harrastatko kamppailla. Ja sitten se oli, että mulla on 5 mustaa vyöt. Sitten mä oltiin, että Jesus Christ, ukko, vittu on 20 vai mitä se olisi ollut, 21. Jotain, mutta meitä nuorempi kuitenkin, päätä pidempi ja vittu 5 mustaa vyöt. Ja sitten samaan aikaan noilla väkkärillä tosi usein jo seinät täketty ihan täyteen. Kaikki artistit, ketkä sinne tulee, heittää seinään jotain. Mä vedin pientä kirjoitusta tussilla samaan aikaan, kun me juteltiin, niin mä vedin seinään. Ja sitten Jami oli läpäin, että vittu piirsiä seinää, että ei vittu taklaa sitä kohta. Sitten Jami, mulla tuli täydellinen TikTok-idea. Et, voiko se taklaa veet, jos se kirjoittaa tuohon seinään? Sitten se Poke oli, se oli just flexannut sen viidellä mustalla vyöllä. Kyllä mä voi. Sitten me ruvettiin käsikirjoittaa siinä TikTokkiin, missä mä ensin tägää seinää, sit Jami huutaa mulle, että siihen ei saa tägää, ja sit se vitu iso pokemies ihan täysin syöksyy mun päälle. Mä sanoin vaan, että anna tulla, mä olin juonut pari bissejä. Mä olin, anna tulla vaan, mä pystyn vittu leuan rintaan, kyllä vähän voi sattua, ei se haittaa. Ja sit lopputulos oli tämä. Voin laittaa, jos sä katsot videoa tällä hetkellä Spotifysta tai YouTubesta, mä voin laittaa tän TikTokin pyörimään siihenkin. Mut siis, tää sai vaan 17 000 viewsia, mun mielestä taisi vittu ansainnut 1 000 000. Bro, se on tapetti, ei siihen saa täkää. Ja toi Jamin nauru tohon loppuun, ai vittu. Yksi parhaista TikTokeista, mitä me ollaan kuvattu. Toi näyttää siltä, että sattuvitusti. Se oli hyvä taklaus, ukka tuli vauhdilla kyllä. Mitäs muuta? Ai niin vittu. Eilen yöllä, sunnuntai maanantai välisenä yönä, mun eksä oli rikkonut meidän no-kontaktin. Ja mä heräsin siihen ja mun ensimmäinen reaktio oli niinku aivan järkytty, uskomaton helpotus, koska mä oon niinku halunnut tehdä sen pitkään. Ja mä oon toivonut, että jotain tapahtuisi tai jotain, koska vittu se on no contact on ihan perseestä ensimmäiset, kun vittu, en mä tiedä kuinka kauan se on, mutta ainakin nyt 3 viikkoa ollut. Ja mä olin silleen, ai vittu, ihanaa. Mutta aika äkkiä sen jälkeen myös tuli semmonen niinku epätoivo. Että vittu, päästäänkö me tästä ikinä tästä kierteestä eteenpäin. Niinku, et taasko tää oli vittu tässä. Mutta ei nyt sen enempää. Mulla on muutamia asioita elämässä, mitkä mä haluan pitää yksityisenä, ja parisuhteet on yksi niistä. Mä voin parisuhteista puhua tolleen yleisellä tasolla, mutta mä en luultavasti tule ikinä mitään mun niin kuin henkilökohtaisia parisuhdeasioita silleen niin kuin syvemmällä tasolla avaamaan, mutta tämä nyt liittyy tähän seuraavaan, että mulla tuli helpottunut olo ja on edelleen tosi semmoiset sekovat fiilikset siitä, että noin kävi. Se oli vaan vieton tekstari. Tosi semmoiset just niin kuin helpottunut ja tosi semmoinen. Koska varmaan kaikille, jotka on joskus eronnut, niin se yksi isoimmista peloista just se eron jälkeen on se, että no sillä menee varmaan niin hyvin ilman mua ja sillä ei ole edes ikävä mua tai sillä on varmaan jo joku uusi ja ei se edes enää mieti mua ja miettiköhän se mua enää ikinä ja sitten totta kai, ja sitten kun itse on himas silleen, että tekisi mieli vaan koodaa ja tekisi mieli vaan nähdä ja törmätä siihen randomisti jossain ja mitäköhän se nyt tekee, missäköhän se nyt menee, niin sitten kun saa sen varmistuksen siihen, että okei, että toisellakin on ikävä, niin sitten tulee helpottunut olla, mutta sitten just samaan aikaan se vittun turhautuminen siitä, että tätäks tää nyt on niin kuin ikuisesti. Tätä on kestänyt niin pitkään, että päästäänköhän me ikinä niin kuin eteenpäin tässä jutussa. Mut niin, ja sit sen jälkeen mä katsoin mun tekstareja ja siellä luki, että sinulle on uusi viesti Maisessa. Ja mä olin, että hei, skidi jääkahvi. Sale ainoa asia, mikä mulla voi olla Maisassa tällä hetkellä, liittyy mun ADHD-diagnoosiin, koska se on tällä hetkellä käynnissä.
Että ehkä mä sain ajan sinne psykiatrisella poliklinikalla. Mä en muista sanoinko mä siitä, mutta mä soitin sinne ja kysyin, niin että et varaks mä ajan vai varaks te mulle ajan. Ja ne oli vaan sillä, että me varataan sulle aika. Se ottaa meidän viikko tai kuukausi tai useampi. Sitten mä ajattelin, että okay, ehkä ne on vihdoinkin varannut mulle ajan tai jotain. Mä menin alas sen maisan. Ja mulla oli tullut siellä viesti psykiatriselta poliklinikalta. Ja mä avasin sen. Ja ensimmäinen asia, mitä siinä luki, oli lähetteen palautus. Ja mä rupesin itkeä niin kuin välittömästi. Mä en itke silleen, että... Tai mä harvoin itken silleen... Tai siis mä oon kerran. Tai kaksi mun faijan kuoleman jälkeen itkenyt silleen niin kuin ihan täysin, että mun tulee kyynelet valuu. Mutta mä oon useamman kerran itkenyt silleen, että... Että mä niinku itken, mut mulle ei ihan kauheasti tuu kyyneliä, että se on enemmän vaan semmoista tommosta. Ja mä menin heti niinku tommoseen modeen, koska en mä kerran lukea sitä yhtään sen enempää. Mä vaan näin, että lähete palautettu. Mä ajattelin, että se on joku semmoinen, että älä tuu tänne, sun ei tarvii, sulle ei ole ADHD, että sä et tarvii diagnoosia. Sitä vitun prosessi on kestänyt niinku 2 vuotta. Ja mä olen niinku legit aika epätoivonen sen kanssa, tai niinku mun... Niin kuin mun elämän kanssa. Mä en vaan niin kuin, musta tuntuu, että... Musta tuntuu, että mä oon yksin mun elämässä, mut silti joku muu ulkopuolinen kontrolloi sitä suurimman osan ajasta. Ja mä yritän jaksaa ja mä yritän pysyä perässä, mut se, joka tätä kontrolloi, ei anna mun mitään breikkiä. Ja musta tuntuu, että mä oon niin loppu ja mä en... Että niin kuin mikään ei pysy mun hallinnassa. Ja sit mä luin sitä vitun viestiä lisää. Niin se syy, miksi se hylättiin, oli... ne oli... Kun sinne pitää lähettää kaikki niin kuin kouluterveydenhuollon lausunnot ja... Kaikki vanhat niinku terveysinformaatiot, mitä sulla periaatteessa on itsestäsi, niin ne oli niinku listannut sinne, että ollut 12-vuotiaana sairaalassa alkoholin käytön takia puhaltanut 1,75. Sitten siellä oli tyyli 8. luokan terveydenhoitokyselyssä vastannut käyttävänsä alkoholia satunnaisesti. Ja sit siinä oli että yläasteella päihde polikäyntejä. Se johtui hippikukun polttelusta. Jäin kiinni. Ja sitten viimeisenä oli, että mun tämänhetkisissä veriarvoissa mä en tiedä miten toi lausutaan, mut PETH. Iso P, iso E ja pieni T, pieni H. Eli fosfatidyylietanoli verestä. Eli siis sillä tutkitaan alkoholin käyttöä. Ja mä luin HusLabin nettisivuilta, että... Mistähän mä nyt vittu sen luin? Runsaan toistuvan alkoholin käytön yhteydessä PETH kertyy punasolujen solukalvoille. Eli 2 viikkoa korkeampaa alkoholin käyttöä, niin se voi näkyä, toi niin kuin luku voi näkyä kohonneena seuraavat jopa 2 viikkoa. No anyway, jos sulla on yli 0,3... Toi sun PET-arvo, niin tää lukee, että viittaa runsaaseen alkoholin käyttöön. Mahdollinen alkoholin riskikäyttäjä. Ja pitkiä aikoja runsaasti alkoholia käyttävillä PET-pitoisuudet nousevat selvästi yli raja-arvon. PET-pitoisuudet luokkaa 2-5. Eli jos sulla on yli 0,3, sä oot mahdollinen riskikäyttäjä. Ja
pitkäaikaisen runsas alkoholin käyttö nostaa sen 2-5. Mulla oli 0,48. Eli yli sen mahdollisen riskikäyttörajan. Ja osa sitä, miksi mä rupesin, tai siis sit se fakkas mun loppupäivän, toi kun mä luin ton. Mä menin, no mä silleen itkeskelin ja ahdistuin ihan vitusti. Ja hetken aikaa jotenkin tuntui, että vittu mistä, tai niin kuin, että tuleeko mistään vittu ikinä, tulee mitään. Toi vitu ADHD-diagnoosiprosessi on ollut niin pitkä, se on kestänyt 2 vuotta ja mua on vittu rämpytetty ympäriinsä tuolla eri terveydenhoitajilla ja eri rakennuksissa ja taloissa. Ja mä oon täyttänyt niitä samoja lappuja ja eri lappuja niin monta kertaa. Ja mä, nyt kun mä vihdoinkin saisin lähettää sinne poliklinikalle, niin mä ajattelin, että mä niin kuin saisin jotain järkeä tai edes testattua sen lääkityksen. Että mä saisin edes kokeiltua, että saaks mä tämän kaaoksen mun päässä ja mun elämässä edes ajoittain johonkin hanskaan sen lääkityksen avulla. Siitä on vaikea puhua, koska mä oon niin tottunut händlää niin kuin sitä kaaosta, että se ei ihan kauheasti näy päälle päin. Muuten kuin jollekin Jamil jossain keikkareissuun, kun se on munkaan 24/7 kokonaisen viikonlopun, niin se huomaa, kun mä hävitän mun hotellikortin, jätän mun repun ravintolaa, tuun mestoille ilman, että mulla on puhelimessa akkuu, koska mä oon unohtanut. Ja noin niin, niin pieniä asioita, että ei toi ole silleen, että okei, nyt meidän pitää vittu kirjoittaa sul piriin, että sä selviit tosta. Noin on niin kuin pieniä esimerkkejä, mutta se on, kun se on jatkuvaa ja niin kokonaisvaltaista mun elämässä se semmonen no joo, mä voin tehdä ADHD:stä kokonaisen jakso sit, jos mä joskus saan sen diagnoosin, koska sit vasta musta tuntuu, että mä oon niinku mikä se sana on? Qualified puhumaan siitä, koska mä en halua koittaa puhua täällä ADHD:stä, kun mä olisin joku ekspertti ilman, että mulla edes virallisesti on sitä diagnoosia. Mä en muista yhtään, mistä mä vittu aloin puhumaan, tai siis mistä juttu lähti, mut niin, toi on ollut pitkä prosessi, ja mä oon alkanut oikeasti pikkuhiljaa olla aika epätoivoinen sen jutunkaan, ja sit on vaikea puhua edes kenellekään kavereille, just sen takia, kun se ei näy niin kauheasti päälle päin, mun on vaikea olla silleen, että hei, mä oon epätoivoinen, mistään ei tuu mitään, musta tuntuu, että mun elämän langat häviää mun käsistä, ja mä oon tiennyt jo pidemmän aikaa, että alkoholin päihteiden käyttö vaikuttaa tohon tosi paljon. Mä tiedän myös, että ADHD, aivokemialla riippuvuudet, aineriippuvuudet, alkoholiriippuvuudet, ne on tosi paljon yleisempiä ja se riski on tosi paljon yleisempi, koska ADHD on essentially se on dopamiinipuute aivoissa. ADHD aivoissa on baselineina, niin kuin se sun perustaso dopamiini on matalampi kuin muilla ihmisillä, jolloin sä haet helpommin sitä dopamiinia ulkoisista lähteistä, oli se sitten sokeria, muita herkkuja, huumeita, alkoholia, energiajuomia, ihan mitä vaan. Niin mä tiedän, että periaatteessa ADHD saattaa altistaa, jos mulla on ADHD, niin se voi altistaa mut riskipäihdekäytölle. Mutta samaan aikaan mä tiedän, että riskipäihdekäyttö pahentaa mun ADHD. Ja mä oon jo pidempään tiennyt, että mun pitäisi, mä oon niinku tiedostanut sen, että mun pitäisi vähentää mun päihteiden käyttöä. Ja sit nyt, ehkä kun ekaa kertaa joku ulkopuolinen, täysin mun tuntematon ihminen sanoi, että hei, sun päihteiden käytöllä on nyt tämmönen vaikutus tähän asiaan. Niin, ensin mä olin pettynyt terveydenhuoltoa ja maailmaa. Ja sit kun mä luin ton loppuun ton jutun ja ehkä hetken aikaa reflektoiduin, niin se ehkä muuttui siihen, että mä olin niin kuin enemmän pettynyt itteeni. Nyt mä en ole enää pettynyt itteeni, koska
En mä ois voinut ennustaa tota. Ei mun alkoholin tai päihteiden käyttö oo semmoista, että siitä pitäisi oikeasti olla huolissaan, mutta se on semmoista, että mä oon tiedostanut koko ajan, että sitä pitäisi ehkä vähän vähentää. Pitäisi ehkä kokeilla olla, käydä ulkoa vähän vähemmän ja juoda vähän vähemmän. Mutta elämäntyyli, kun käy keikoilla viikonloppuisin ja juomat on ilmaisia ja just puhuttiin meidän kavereita, että saattaa kuulostaa vitu stadipaskalta, mutta me just puhuttiin mun friendin kanssa silleen, että joo, jengi puhuu siitä, että sä vittu ryyppäät sun murheet alkoholilla ja tiedätkö, että sä pakenet jotain, ja, mutta jengi ei vittu puhu siitä, kuin hauskaa se on. Että kuin hauskaa meilläkin on. Me kaikki asutaan hyvissä kämpissä stadin keskusta-alueella, missä me pidetään tosi usein kivoja jatkoja baarin jälkeen. Mä en muista, milloin mä olisin viimeksi jonottanut stadissa yhteenkään. Mä en muista, milloin mä olisin missään kaupungissa jonottanut viimeksi baariin. Mulla on aina hauskaa tanssilla täällä mun kavereitten kanssa. Mä rakastan tanssia. Mä rakastan olla pikkasen päihtyneenä ja semmoisessa vähän tiedostamattomassa olotilassa ja heittää vähän hauskaa jerryä frendien. Et meillä ei niinku, kun tosi moni selittää sitä, että ne käy ulkoa aina välillä, mutta sit niillä on, se on tylsää ja pitää jonottaa ja juomaan kallista ja ei siellä ollut edes hauskaa. Meillä on aina hauskaa. Ja se on just se meidän ongelma, että meillä on aina hauskaa. Mut sit tulee maanantai. Ja sitten tulee tiistai. Ja vaikka sulla ei enää tiistaina olisi darran, se on tutkittu fakta, että jos sä oot vetänyt vittu viinaa perjantain tai lauantai tai perjantai ja lauantai, niin sun aivokemia vaan on sillä tasolla, että maanantai ja tiistai sä et ole niin skarppi, sä et ole niin hyvällä fiiliksellä, sä et ole niin produktiivinen, sä et ole niin luova ja sä et välttämättä pysty myöskään keskittyä niin hyvin, oli sulla keskittymishäiriö tai ei. Ja mä oon tiedostanut ton kaiken, mutta sit joku vitun... Joku vitun psykpoliklinikka lähettää mun lähetteen takas silleen, broidi, sulla saattaa olla alkoholiongelma. Seuraavat 3-6 kuukautta sä käyt 2 kertaa kuukaudessa testaamassa alkoholin verestä ja 2 kertaa kuukaudessa huumetesteissä silleen, että me lähetetään sun lähete ja 3 päivän sisällä sun pitää käydä huumetesteissä. Mulla oli siis mulla oli täysin puhdas huumessa olla, mutta totta kai ne haluaa tutkia sen myös edelleen. ADHD-lääkkeet on piriä. Ne on... kemialliselta kaavaltaan amfetamiinia, niin totta kai niiden pitää tutkia tuommoiset, että jos jollain saattaa olla joku orastava alkoholismi, niin kyllä ne sitä haluaa kaikkea muutakin tutkia. Mutta käytännössä mitä toi nyt sitten tarkoittaa on se, että seuraavat 3-6 kuukautta mun täytyy vähentää alkoholin käyttöä tai lopettaa se kokonaan, joka on siis ehkä ihan hyvä asia, että mulla on joku ulkoinen motivaatio siihen. Mutta käytännössä se tarkoittaa sitä, että 3-6 kuukauden päästä mä menen uudestaan terveydenhoitajalle, joka uudestaan kirjoittaa mulle ADHD-lähetteen. Jos mun pitää uudestaan venää, että psykiatrian poliklinikka tsekkaa sen. Ja sit vasta mä pääsen psykpolille diagnosoitavaksi. Kaikki, mitä viimeisen 2 vuoden aikaan tähän asti on tapahtunut, on ollut vaan pre-checkiä siitä, että pääseks mä diagnosoitavaksi. Ja mä luulin, että mä oon niin lähellä. Ja sit mun omien käytösmallien takia, joiden mä oon jo pidemmän aikaa tiedostanut olevan hieman huonoja, niin se lykkääntyy 3-6 kuukauden. Se vähän fakkas mun, se vähän skiisti pilas päivän vittu. Skiisti. Siinä mä itkeskelin varmaan tunnin ja... Mä olin semmosessa ihan oudossa. Mä olin semmosessa epätoivon. Kaikki tuntui ylitse pääsemättömältä siinä vaiheessa hetken aikaa. Kaikesta tuli niin kuin mahdotonta. Ja luultavasti suurin syy siihen niin kuin epätoivon tunteeseen oli se, että mä tiesin, että se on mun oma vika. Että miksi näin on käynyt. Mut semmoista. Täällä kyselette updatea mun ADHD-prosessista, niin siinä on teille updatea vittu. Vitu X-Man. Oliko mulla jotain muita turinoita täällä? Niin, mulla tuli ensimmäinen DJ-keikkabuukkaus. En kerro vielä, mikä baari.
Kertoisiko kaupungin? Tampere. Joku baari. Kysyä, että haluatko tulla soittamaan musiikkia ja viihdyttämään kansaa meille. Ja nyt kun, mä sanoin ton, niin mä tajusin, että mä en ole vastannut siihen viestiin vieläkään. Nyt kun mä sanoin ton, niin mä tajusin, että mulla on edelleen märät pyykit mun pyykkikoneessa, jotka jäi sinne. Mä pesin ne perjantaina ja jäi märäksi viikonlopun yli, että tänään mä pesin ne uudestaan, koska ne on ollut siellä perjantaista asti märkänä. Mä pesin ne uudestaan 60 pitkällä ohjelmaa ja äsken tajusin, että ne on muuten nyt taas märkänä siellä. Eli täytyy koittaa muistaa sitten, kun tämän jakson tästä lopettelen, että tee vittu kotitöitä, satana. Katsotaan, onko teillä kyssareita. Löytyisikö kyssareita? IG-boksi tulee aina, jos et seuraamaan Instagramissa, niin veet Jossi. Sinne tulee aina äänityspäivänä kysymysboksi, mihin voi lähettää sitten. Siis niitä ei ole pakko olla kysymyksiä. Ne voi olla vaikka, jos sulla on joku vitun hyvä story. Tai vaikka filosofinen ajatus, jonka sä tajusit suihkus eilen. Mitä vaan. Ja sitten jos on joku pidempi juttu, niin voi lähettää veeti@vuoro... Oi, anteeksi tuli. veeti@vuoropuhelu.fi sähköpostiin, jos on jotain pidempää. Ai. Katsotaan. Friends with benefits, uhkat ja mahkut. No yleensä siinä käy niin, että toinen tykkää ja sitten toinen ei tykkää ja sitten siinä menee hommat vituksi. Pitäkää kommunikaatio selkeänä. Sano suoraan, jos sä haluat jotain enemmän. Sano suoraan, jos sä et luultavasti tuu ikinä haluaa mitään enemmän. Ja communication is key. Myös sieltä toiselta puolelta pitää sit osata olla rehellinen. Pitää ymmärtää sen toisen kommunikaatio ja osata olla rehellinen. Liian monta kertaa näkee, kun toinen osapuoli sanoo, että joo, ei mitään stressiä, tiedäks. Kyllä tässä voidaan ihan chillaa ja ei ole mitään hätää. Ja sitten menee 3 kuukautta ja sitten se toinen ihminen on ihan vitu fakeissa. Se toinen on silleen, että no mä sanoin sulle jo 3 kuukautta sitten, että en mä halua mitään enempää. Ja sitten se toinen on 3 kuukauden ajan ollut silleen, että no en mäkään halua, ei mua haittaa, kunnes sitten inevitably sen sydän särkyy. Miten tunnistaa itselleen hyväksi ja huonoksi olevat ihmissuhteet? Mieti sitä ihmistä, mieti sitä ihmissuhdetta ja mieti millainen olo sulle tulee. Tuleeko sulla hyvä olo vai tuleeko sulla huono olo? Siitä. Lemppari-albumi tällä hetkellä. Täytyy kyllä sanoa, että Vince Staplesin albumi Ramona Park Broke My Heart. Se on hyvä albumi. Kuunnelkaa alusta loppuun järjestyksessä. Tuun ensi kerralla messiin, niin höpistää yhdessä. Mä en tiedä, kuka sä olet. Sulla on priva IG, mutta jos joku oikeasti haluaa tulla, niin lähettäkää veeti@vuoropuhelu.fi. Piste com. veeti@vuoropuhelu.com. Lähettäkää sinne, että ketä te olette ja miksi teidän pitäisi tulla höpöttämään. Niin katsotaan, jos pääsettekin. Onko se niin, että hyvät tissit ei voi korvata pientä persettä, mutta iso perse voi korvata pienet tissit? Mä puhun nyt täysin mun omasta puolestani. Mä olen enemmän persemies. Tisseille ei oikeastaan väliä. Tissit on kiva bonus, jos ne on, mutta niille ei oikeastaan väliä. Peppu pitää olla hyvä. Sä sanoit iso perse, se ei ole koosta kiinni. Peppu pitää olla hyvä. Ylipäätään mä tykkään naisesta, jonka kroppa näyttää siltä, että se voi hyvin. Että se on sopusuhtainen ja se voi hyvin. Mutta mä en ole ikinä ollut mikään kahden tissimies. Mä tunnen tissimiehiä. Mulla on muutamia frendejä, jotka on tissimiehiä. Ja ne tissit on ihan... I don't mind a little bit of boobies. Mut jos pitäisi vastata kyllä tai ei, niin kyllä mä vastaisin, että joo. Hyvä pylly voi korvaa huonot tissit, mutta hyvät tissit ei korvaa huonoa pyllyä. Noin niinku kärjistetysti. Mutta tärkeintä
on hyvinvoivan näköinen keho. Mitä kannattaa tehdä, jos ei halua enää lukion jälkeen opiskella? Älä opiskele. Mene töihin. Mene töihin tai opiskele, tai siis vittu pakko sun töihin mennä. Pretty much. Koska opiskellessa saat kaiken näköisiä tukia ja rahoja ja muita, minkä kaa sä voit elää. Mutta sit jos sä et mene opiskelee, nyt joudut töihin menemään. Ja jos se on joku lähelläkään semmoista duunia, mitä sä haluat elämässä tehdä, niin se on aina vaan parempi. Ja sit katsot YouTube-tutoriaaleja, sit mitä sä haluat tehdä. Mitä ikinä sä sit haluatkaan tehdä. Minä olen itse asiassa kaikki kouluni käynyt youtube.comista. Tee se kannabisjakso. Pitäisikö seuraava jakso olla kannabis? Tai kuolema? Mä haluaisin tehdä sen kuolemajakson, mutta mua vittu vähän kuumattaa, että se on liian darkki. Eskapismi. Tostakin voisi tehdä melkein kokonaisen jakson. Mutta mä oon just avautunut 20 minuuttia mun ongelmallisesta päihteiden käytöstä. Niin kai sekin on tietyllä tasolla eskapismia. Mä en edes tiedä, mitä se on. Tai siis tiedä, mutta ehkä mä en kehtaa. Tai siis en mä ihan varma. Mä en ole välttämättä addiktoitunut niihin päihteisiin, vaan enemmän siihen koko toimitukseen, siihen hälinään ja siihen ihmismäärään ja niihin uusiin sosiaalisiin tilanteisiin, jotka saattaisi olla mulle selvinpäin vähän hankalia, mutta päihtyneenä ne on tosi helppoa ja mukavia. Ja siihen musiikin jyskeeseen ja tanssimiseen ja kaikki se. Mä oon niin koukus siihen, mä oon koukus meininkiin. Menoa ja melskeeseen. Se on se juttu, mitä mä haen. En mä ikinä ollut semmoinen, että mä vetäisin kännit yksi himasta. Ja että mä istuisin jossain friendin luo juomassa pissejä koko yö ja sit lähtisin kotiin nukkuun. Tai edes, että mä viihtyisin jossain pubissa tai kuppilas pitkään. Mä tarvii aina sitä semmoista niinku hälinää. Semmoista hälinää, joka hiljentää se hälinä, mikä mun päässä on jatkuvasti. Semmoista hälinää, että mä voin keskittyä kaikkeen ulkopuolelle olevaan ulkopuoliseen asiaan, että ei mun tarvitsisi koko ajan vaan olla itsessäni ja miettiä itseäni ja omia juttujani ja omaa päätäni. Kai se on sama syy, miksi mä kuuntelen koko ajan podcasteja ja musiikkia. Eskapismia mun omasta päästä. Onko sun lähipiirissä ollut poliittisia kiistoja, joiden takia välit olisivat menneet hankaliksi? Mikä se oli? Lähipiirissä poliittisia kiistoja, joiden takia välit olisivat... Meidän mutsi sanoi. Se olisi myöntää se vasta myöhemmin, mutta se sanoi, että silloin joskus, kun se soitti mulle ja oli korona käynnissä. Mä olin ottanut yhden rokotteen ja sitten kysyi, että haeks mä toisen, niin mä olin silleen, että noin. Kyllä mä sen haen, kun mä oon lähes ulkomaille loppuvuodesta. Ja pakko olla kaksi rokotetta, että kyllä mä se aion hakea, mutta en mä sitä näe silleen niinku, ei mulla ole niinku mikään kiire hakea sitä nyt. Että siinä vaiheessa oltiin jo muistaakseni todistettu, että se rokote ei estä sitä tartuttamista, vaan se vaan vähentää sen tarttuneen oireita. Mä olin silleen, että mä oon 22-vuotias urheileva nuori mies, mulla on yksi rokote. Että en mä silleen pelkää, että jos mulla tulee korona, en mä usko, että mulla mitään sattuu, niin ei mulla silleen ole kiire hakea sitä toista rokotetta. Mutta kyllä mä sen haen, kun mä haluan lähteä reissuun. Niin meidän mutsi veti jotenkin herneen enää tosta niin paljon. Sitten miten sä voit, kyllä se nyt täytyy hakea, ja kyllä se nyt pitää, ja kyllä se nyt kuuluu, ja kyllä se nyt täytyy. Ja se vasta myöhemmin myönsi, että se ei soittanut mulla kahteen viikkoon sen takia. Että se oli niin jotenkin loukkaantunut mun kannasta koronarokotteeseen.
vielä siinä niin kuin aika koronan loppuvaiheessa tai siinä vaiheessa, kun oli tullut kaikki nuo tutkimustulokset siitä, että se ei estä sitä tartuntaa ja se ei sitä ja tätä ja nuorille ihmisille se ei ole niin, niin kuin. Mä ymmärrän sen hysteria silloin alkuun, kun me oikeasti kaikki luultiin, että me vittu kuollaan, mutta sitten jos vähänkään seurasi niin kuin tutkimuksia ja uutisia, niin kyllä siinä nuori ihminen sai aika loppujen lopuksi rauhassa olla. Mäkin sitten sairastin sen koronan ja olisinkohan mä päivää ollut semmoisessa pahassa olossa, siis oli siinä. Mutta joo, siitä mä ajattelin sanoa, että kahteen viikkoon se ei halunnut soittaa mulle. Mutta ei oikeastaan muuten ollut mitään poliittisia kiistoja. Me ollaan mun lähipiirissä. Me ei silleen kavereiden kesken olla mitenkään yberpoliittisia. Tai siis me puhutaan kyllä politiikasta. Me puhutaan Ukraina-Venäjä sodasta tosi niin kuin semi paljonkin. Ja puhutaan Suomen politiikasta, vaikka mä en ole siitä niin peril, mutta mun friendit osa on. Kyllä me puhutaan niinku politiikasta, mutta me puhutaan siitä aina silleen, että kenelläkään ei ole mitään semmoista selkeätä omaa niinku tosi varmaa tai vankkaa kantaa, vaan me enemmän niinku silleen keskustellaan ja puhutaan eri näkökulmista ja kysytään, että no mut entä tää ja mitäs tää ja miten tää vaikuttaa. Ja sitten yleensä päätyy siihen, että kaikki on siellä, niin. No en tiedä vittu, monta puolta on kaikista, että ei meillä ikinä ole mitään silleen riitaa tullut mistään poliittisista aiheista, eikä meidän perheessäkään, me ollaan kyllä sen verran niin kuin taitavia keskustella kaikki, että ei me mistään politiikasta olla ikinä riidelty. Tai siis ollaan riidelty, mutta ei silleen, että mikä tämä oli, välit olisivat menneet hankaliksi, ei, kyllä me siis riidellään tosi useinkin, tai niin kuin väitellään ehkä enemmänkin, ei me riidellä, me väitellään, debatoidaan jossain vitu illallispöydässä. Meidän kotoa, koko oikein perheen voimi. Kaikki debatoi toisiaan ristiin. Mutta sitten se aina menee johonkin siihen, että joku on silleen, että no niin, nyt riittää, vaihdetaan aihetta. Ja sitten sieltä tulee joku, no niin, jälkiruoan aika, tänään olisi tämmöinen. Ja sitten se vaan. Se olisi mun mielestä vitu ahdistavaa, jos olisi semmoinen perhe, että joutuisi politiikan takia menee välit oudoiksi. Mutta I don't know. Se on meillä. Jos suljet silmät, minkä maailman näet? Näkyy mustaa ja alkoi vähän ahdistaa. Siis ei se, että näkyy mustaa, vaan alkoi vaan niin kuin ahdistaa, kun oli hetki silmät kiinni ja hiljaa. But fuck you, we ball. Olipa rumankuuloinen vesihörppy. Mä oon pahoillani kaikille. Joo, mitään. Ei näkynyt maailmaa, ei näkynyt mitään. Kello on 17:38. Ei. Itse kun näitä kysymyksiä tulee paljon, mä yritän valkata täältä jotain hyvää lopetusta. Jatkuuko joo vai enää koskaan? Ei. Miten nähdä itsensä ulkopuolisen silmin? Siten, ettei oma sisäinen huijari puutu siihen. Ehkä mä tossa tilanteessa antaisin mieluummin ohjeeksen, että älä opettele näkeä itseäs ulkopuolisen silmin, vaan opettele eroon sun sisäisestä huijarista. Koita opetella eroon niistä ajatusmalleista, jotka kertoo sulle, että sä et ole tarpeeksi, tai sä et ole hyvä, tai sä et ole tarpeeksi empaattinen, tai sä oot liian empaattinen, tai sä oot ruma, tai sä oot tyhmä, tai sä oot liian fiksu, tai liian hyvä bane. Mitä ikinä ne on ne sepitykset, mitä sä höpötät itsellesi, niin koita
koita rikkoa niitä ja päästä niistä eroon, koska oh, mulla on, ai perkele, mulla on linkata tähän hyvä. Joo, siihen mä muuten lopetan. Mä en puhu tästä tän enempää, mä vaan käsken sua kuuntelemaan tän. Tämän podcast-pätkän, tai kestää joku. Kestää joku muutaman minuutin. Ja siinä puhutaan just siitä, että miten ne tarinat, mitä sä puhut kerrot itsellesi, miten ne lauseet ja miten ne sanat, mitä sä puhut itsellesi, muokkaa sun käsitystä susta itsestäsi, ei pelkästään ajatuksen tasolla, vaan silloin se myös muuttaa sun käytöstä ja sun toimintatapoja ja kaikkea, ja miten sä voit oikeasti muuttaa sun elämän ihan täysin, vaan alkamalla kertoa itsellesi erilaisia tarinoita. Samalla tavalla kuin sä puhut paskaa itsellesi, nyt sä huijaat itseäsi nyt, niin keksit vaan uuden huijauksen, mutta silleen, että se huijaus on positiivinen. Ja sä vaan huijaat itseäsi. Jos sulla on koko ajan semmoinen fiilis, että mä en riitä, niin rupeat vaan kertoa itsellesi. Mä riitän tämmöisenä. Mä oon rakastettava vaan sen takia, että mä riitän. Ja kun sä hoet tota tarpeeksi kauan itsellesi, niin kun oikeesti hoet sitä itsellesi, niin sä rupeat käyttäytyä eri tavalla. Ja tää nyt oli, please, mä linkkaan sen tonne. Se on semmoset podcastista kuin The Diary of a CEO. Mä kirjoitan sen siihen ja kaksoispisteen ja pistän ton podcast-linkkipätkän YouTubeen ja IGN bioon. YouTuben ja Spotifyn bioon. Käykää kuuntelemassa. Siinä selitetään tuo asia paremmin kuin mä voisin ikinä selittää. Kiitos kaikille, kun olitte taas mukana. Podcasti meni viidenneksi tänään top-listalla. Kiitos paljon. Tällä viikolla mennään kolmanneksi. Mä tunnen sen. Ei sillä, että noin top-listalla olisi mitään väliä. Mä oon vaan hengannut ihan liikaa räppäreiden kanssa, jotka aina vitun psykoottisesti tuijottaa sitä saatana Spotify top 50 listaa. Niin kyllähän mussakin sitten täytyy vähän kilpailuhenkeä olla. Kiitos kun kuuntelitte. Pistetään loppuun vielä. Kiitos. Hei hei.